Ukraina on valtio Itä-Euroopassa, joka on pinta-alaltaan Euroopan toiseksi suurin ja väkiluvultaan Euroopan 8. suurin valtio. Maan väkiluku on noin 36,6 miljoonaa, josta romaneita arvioidaan olevan noin 200–400 000. Lukua ei voida täsmentää, sillä rakenteellisen syrjinnän vuoksi monella romanilla ei ole henkilöllisyystodistuksia ja osa taas salaa identiteettinsä välttääkseen romaneiden kohtaaman syrjinnän. Oma romani-identiteetti ukrainalaisille romaneille on tärkeä. Oma kieli ja omat tavat ovat sellaisia, joita he haluavat ylläpitää ja jatkaa tuleville sukupolville. Kulttuuri on myös hyvin perhekeskeinen ja vanhempia ihmisiä kunnioitetaan. Romanien asema Ukrainassa on monin tavoin parantunut viime vuosikymmenien saatossa. Vaikka romaniväestö on edelleen keskimääräistä matalammin koulutettua ja köyhempää, on tulevaisuuden näkymät olleet hieman valoisammat, sillä positiivista muutosta on tullut esimerkiksi romanityttöjen koulunkäynnissä. Kaikilla romaneilla ei kuitenkaan tätä mahdollisuutta ole. Esimerkiksi vuoristoalueilla asuvat romanit elävät todellisessa puutteessa ilman sähköjä ja juoksevaa vettä. Ukraina itsenäistyi vuonna 1991 ja sen nykyinen presidentti on Volodymyr Zelenskyi. Vuodesta 2014 Venäjä on kuitenkin käynyt sotaa Ukrainaa vastaan ja miehityksen myötä Venäjä on hyökännyt Ukrainaan vuonna 2022. Sodan alettua kriisitilanne kohtasi luonnollisesti kaikkia ukrainalaisia, mutta romanit ovat joutuneet taklaamaan lisävaikeuksia erityisasemansa takia. Maan sisäisiä pakolaisia on paljon, jotka ovat etsineet turvaa asuntoloista. Näihin kaikkiin ei romaneita aluksi päästetty sisälle. Monet ukrainalaiset ovat pyrkineet pois maasta, mutta romanien ulospääsyä on usein hidastettu tai estetty esimerkiksi henkilöllisyystodistuksien puutteen vuoksi. Kaikki romanit eivät ole silti pyrkineet ulos maasta, vaan suuri osa on myös ryhtynyt taistelemaan rintamalla. Yksi hätäavun tarjoajista Ukrainassa on ihmisoikeuksia ajava Roma Women Fund Chirikli-järjestö. Chirikli on nykyään kansainväliseksi toimijaksi kasvanut järjestö, joka edistää romaneiden oikeuksia YK-järjestöissä ja EU:ssa. Järjestöä johtaa Kondurin perhe, johonka kuuluu äiti Julia yhdessä 6 aikuisen lapsensa kanssa. Chirikli on muun muassa kouluttanut romanityttöjä EU-rahoituksella niin, että työttömyyttä ollaan voitu vähentää ja romanityttöjä saatu töihin kunnan tasolle. Chiriklin tärkein tavoite onkin se, että romaniyhteisö vahvistuu ja aktivoituu parantamaan asioitaan yhteiskunnan eri tasoilla. He haluavat romaneita ehdolle vaaleihin ja mukaan päätöksentekoon. Järjestön toimintaa on ollut mukana tukemassa Helsingin Diakonissa-laitos. Sodan puhjettua he järjestivät yhteistyössä hätäapukeräyksen auttaakseen romaneita Ukrainassa. Kentällä Ukrainassa Chiriklin työntekijät jakavat apua hätätilaan joutuneille. He toimittavat muun muassa ruokaa, lääkkeitä ja hygieniatarvikkeita. Järjestö auttaa ihmisiä pääsemään turvaan ja selvittävät reittejä, joiden kautta evakuointi olisi mahdollista. Tämän lisäksi Chirikli seuraa maan turvallisuutta ja raportoi ihmisoikeusloukkauksista. Chirikli on siis keskeisessä asemassa etnisten konfliktien sekä ihmisoikeusloukkauksien ennaltaestämisessä erityisesti nyt, kun Ukrainassa on kriisitilanne. Suomen romaniyhdistys ry on tehnyt myös aktiivista yhteistyötä Chiriklin kanssa. Esimerkiksi joulukuussa 2022 Suomen romaniyhdistys järjesti hyväntekeväisyyskonsertin, jonka tuotot lahjoitettiin Ukrainan romanien auttamiseen.